Hei vaan taas kaikille, tervetuloa kerta Kingdom Hearts. Mä niinku oon nyt huomannut paitamme parissa, jos mä sanon jokaisen pelin alkuun aina the. Mä en tiedä mistä on tullut the, miksi mä sanon kokemaan the. Mut tervetuloa jälleen kerran Kingdom Hearts 2 Final Mix pelipari. Vittu, että mulla kesti toikin, vittu, mun ajatus vaan karkasi jonnekin. Se vaan lähti. Okei, mutta viimeksi tein sen, että me päästiin Port Royaliin, me käytiin kahto vähän tota. Käytiin G-kaavassa vähän tuota. Kesytään vittu. Niin me jätin sen, että me päästiin Port Royaliin, me käytiin kahto toi Atlantiksen ne tanssi numerot, koska ne on aivan superhauskoja. Ja meidän pitää mennä sinne vielä jossain vaiheessa takaisin. Yay! We have to hurry and rescue Miss Wan. Are you ready to leave the port? Ei mulla täällä mitään muutakaan. Mulla vaan pitäisi niinku päästä vähän niinku hoppi, hey Will. Will ei oikein ymmärrä, että mulla on vähän niinku kiire. Samperi Will. Väittää mukaan, että sillä ei oo kiire. You can release me. You have your trinket. I'm of no further value to you. This is no trinket, missy. This is cursed Aztec gold. One of 882 identical pieces they delivered in a stone chest to Cortez himself. I hardly believe in ghost stories anymore, Captain Barbossa. That's exactly what I thought. Buried on an island of dead, what cannot be found except for those who know where it is. Find it we did. There be the chest. Inside be the gold. And we took them all. We spent them and traded them and fritted them away on drink and food and pleasurable company. The more we gave them away, the more we came to realize the drink would not satisfy, and food turned to ash in our mouths. We are cursed men, Miss Turner. Compelled by greed we were, but now we are consumed by it. How very sad for you. There is one way we can end our curse. All the scattered pieces of the Aztec gold must be gathered and restored to the stone chest. And the blood of every soul who touched a piece of the treasure must be repaid. Miss Turner, for 10 years we've searched every league of these waters, every town and village, preying on sailors and settlers alike. 881 pieces we found, but despaired of ever finding the last. All those years, you've been safe in your bed, reading your pirate stories, dreaming of adventures in the high seas. Tämä on nyt vähän impersa, niinku, antaa hyvän, niinku, hyvän Barbossan, niinku, impersonation. Oh, now, thanks to ye, we have the final piece, at last. When this medallion is restored to the chest, we'll be free to roam the seas as men. No longer will we be ghosts. And the blood that's to be repaid? That's why there's no sense to be killing you. Yet. Dun, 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 dun. Joo, juokse, koska sä pääsit tästä laivalta karkuun, totta kai, totta kai. You see, the moonlight shows us for what we really are. We are not among the living, and so we cannot die, but neither are we dead. I've suffered too long. You'd best start believing in ghost stories, Miss Turner. For you see, tonight, you're in one. Tällä on paljon pienempi niinku tommonen niinku systeemi tossa kuin siinä leffassa, koska se sanoo niinku sille, että se sanoo vähän aggressiivisemmin, toi sanoo sille vaan, että you're in one. Niinku se sanoo vaan silleen tosi kevyesti ja rennosti silleen, okay, you're in one. Siinä se sanoo vähän aggressiivisemmin, you're in one. Se oli tosi siisti, toi oli tosi siisti kohtaus ekassa Pirates of the Caribbeanissa. What the hell, mitä mä tekemässä? Hello Will. Kerro mulle asioita. I fought with Jack once. Afterwards, he was sent to jail. He didn't stay here in there long, though. He's a part of the core. Kiitos tästä tiedosta, Willi, jonka mä periaatteessa tiesin. Thanks. Pitäisikö mennä tänne, koska täällä on avo ovi, nähtävästi. Port Royalista mä en suhteellisen paljon muista ees.
no täällä on save pointti. Go! Mä halusinkin saveta. Tässä oikeastaan ei pitäisi oikeastaan mitään muuta tapahtunut, että mä vaan niinku kulloitin tässä nyt mitä? 10 minuuttia? En ihan. Ei siis 5 minuuttia, mutta kuitenkin. Okei. Okay. Katsotaanpa huviksi tota... täällä on J-Gear. Strength 3. Se maksaa vaan 400, niinku Jesus. Täällä on niinku... Onks tää parempi kuin akun nykyinen? En edes tiedä, mikä akulla se on, mikä niinku itemsi akulla se on. Akulla on Comet Staff, siinä on 2-2. Tää yksi oli huonompi ja tässä on 3 kanssa. En mä tarvi vittu mitään. No mä periaatteessa voisin ottaa arboria kyllä niinku näille joillekin tyypeille. Paitsi eri asia, ei tää myy. Ei tää myy. Meillä on 5 tokissa, 4 Jackillä. Okei, okay, that's fine. Ethereitä meillä on 5 kanssa stackissa. Mä voisin kyllä ostaa näitä pari kanssa lisää stackin. There you go! 3 tenttiä ja Ethereä, nice. Vaikka tenttiä on sinällään tosi vähän, mä niin kun, on käyttänyt yleisestikin. Että mä en niin kun, oikein näe syytä sille käyttää niitä tenttejä, telttoja. No niin, Jack. Talk to me. You want to catch the black pearl, right? If so, stop moving around and let's go. Joo, joo, mä oon menossa, what the fuck? En mä tiedä, että sun pitää sulle tulla puhumaan. Sähän se ohjaa tätä laivaa, sun pitäisi olla jo viemässä sitä. Sakli Jack. Pakottaa mut juttelemaan sille. Okei, okay, hello. Miten siitä taas vähän aikaa, kun viimeksi pelannut tätä, niin... Niinku vähän tässä menee varmaan vähän aikaa opetella sitä tätä tappelusysteemiä tossa. Kyllä se on myös paha, että mä tota... Tossa välissä on pelannut tota... Senran Kakura-peliä. Siinä on kyllä pelien peliä. Mä etkä en tiedä mikä Senran Kakura on, niin ehkä parempi teille. Se oli jossain, se oli pleikkari aleessa, niin mä hankin sen. Mä olin sille fine! Se on suhteellisen hauska peli, mutta se... se konteksti siinä on vähän sille. Yep. Why are you so fixated on the compass? It'll be she that leads us to the island de Muerta. Where's Barbarossa headed? Savvy? How do you know? With silma. Lad. He and I once had our eyes on the treasure, Aztec gold. It was hidden on the island de Muerta. But he turned traitor and stole my ship. So he's after the treasure then. Treasure's already his, so it's the curse upon it. I've no desire for such treasure spoils, but I will have back what's mine, the Black Pearl. Yeah, me autetaan Jackia, koska täällä tavallaan se tarina meni. Eiks jää? Se oli nopea ja helppo. Tästä vaan muistaisin, että tässä oli suhteellisen hankalia nämä tappelukohdat jotkut. Et täällä nää viholliset jostain syystä on jotenkin korkeampi levuisempi. Tai sitten taas mulla oli ongelmia niinku vittien nuoruudessa, koska mä oon idiootti silloin. You lads wait here. Young Turner and I will rescue the lady. Hey, what about us? You're the guard to the ship, of course. It's a task given only to the bravest pirates. Alright. Tai on teidän suurta kusetusta. Guard her well. Shall we? Ja Jack lähti pois mun partista. Just kun mä kerkisin sanoa, että siellä on 4 potionia. Come on! I think he was just trying to fast talk us. And you fell for it. Let's keep it those two. They sure are taking their time. If Pete's hanging around, there must be Heartless here too. And Jack and Will aren't used to finding Heartless. Let's go see. Yep, mennä. Koska mä voisin kyllä jäädä tänne ihan mieleen. Mä voisin antaa muille niin kun, sen systeemin, että... Mä voisin kyllä niin kun, jättää heille tämän niin kun, tappelemisen. Mä voisin tää kerrankin jäädä vittu rannalle. Odottamaan vaan silleen lalalala. Mutta ei, meidän pitää mennä. Peli. Lataat se jotain. Hui, kamala, mä sähkin, että tää peli kaatu. Oli niin rankka kutske, ne piti ladata. The Barbasola vittu meno päällä. Every last piece that went astray, we have returned, save for this. And now, the blood will be repaid to free us from this curse forever.
Cool. Good for you. Nyt vaan palaa latausta kesken kaiken. Mä oisin luullut, että tästä niinku latausaika olisi vähän niinku parannettu. Mä en nyt jaksa savea, herranjumala, ei tässä mitään kerrytys tapahtuu. Niin yllättävän niinku paljon latauksia on tässä niinku, ja nekin on suhteellisen niinku pitkiä. Vaikka luulisin, että Pleikkari 3 versiossa olisi niinku vähän niinku parannettu, mutta näköjään ei. Hop! Jaa, sieltähän se musiikki tuli. Ah, shit! No! Fuck, come on, tuu tänne! Nope! Come on, pysy paikallas! Heh, yeah, boy! Oh, onks se potsku? Onks se potsku? Eiks se joku Sagrin Dark Crystal? Mieluummin haluaisit noita vieläiset potsit vittää noita potioneita, kun mitään vittää noita syntytaisjuttuja. Kyllä sillä sitten jos väliä, jos mä yrittäisin käydä hakemassa sen... Jesus! Mutta jos mä yrittäisin käydä hakemassa sen, tai niinku tehdä sen syntytisaatiolla sen... Ultima, oliko se Ultima Keyblade? Eli se teki tämän pelin paras aina Keyblade. Vaikka muistaakseni se ei ollut tyyliin tässä pelissä paras Keyblade. Saattaa olla totta kai, että mä muistan jälleen kerran. Musta tässä oli joku toinen parempi. Alright, mutta niin kuin näette, noin tekee nyt vähän hyvää damakea noin viholliset. Sen takia varmaan mulla oli ongelma. Varsinkin sitten, kun tähän tulee vastaan niitä, just noita piraatteja. Sinne on ärsyttäviä. Hello! Quick, they're after us. We'll hold them off. Give us a sign when the ship's ready to sail. Right. We'll light the signal fire. Hyvä. Hyvä, Will. Älä edes yritä auttaa meitä tai mitä. Ja se laiva on koko ajan valmiina vittu menemään. Ei se niinku ollut vittu äänitään toi vittu 1 minute juttu. Okei, tulkaa tänne kuuvaloon. Tulkaa tänne kuuvaloon, kiitos. Joo. Boosh! Tää on niinku sinällään vähän ärsyttävää näissä, että nää pitää pakko pitää tässä kuuvalossa. Au! Lakkaa ampumasta! You bullshit! Sakli kukkapää! Jesus! Okei. Kurre! Jesus! Ja aku kuoli! Jep! Oh shit! Aku hei! Oh shit! Jaa, return fire! Huva, se onnistu! Ai niin, fuck! Mä haluan sen väistön! Mä haluan sen väistön! Tulehän tänne, hyvä! Te kaikki tulitte kerralla, hyvä! Ai, sakli! Okei, olla! Fuck! Lopeta se ampuminen sieltä, sakli vittu! Yeah. Kaikki mun nyt mulle! No. Okei, nyt pitää... Oh! Mitä? Mä en voi... Ai mulla... kun mulla puttoo MP! Wait, what? Mulla puttoo MP? The signal. Missä vaiheessa mulla puttoo niinku MP toi? Jesus! No missä vaiheessa mulla puttoo MP? Niinku tossa. Onko noilla piraatille joku vaihtos siihen? Kysymysmerkki? Mä ääränny. Mä ajattelin, että hei, mä käytän kuren nyt kun mä vielä voin, mutta... En mä sitä oikeastaan tarvinnut. On niin lyhyt aika tossa. Joo, kävele vaan rennosti. Ei meillä mitään niinku perässä ole ketään niinku noita piraatteja tai mitään. Where's Jack? Well, me vähän niinku jätettiin sen. Sorry. And now, the blood will be repaid to free us from this curse forever. No, not yet. We wait for the opportune moment. When it's of greatest profit to you, may I ask you something? Have I ever given you reason not to trust me? Stay here and try not to do anything stupid. Bonk! Mä kysyn sitä, missä sä sait ton? Siinä ei ole lähellä missään, Airo. Tää peli on inconsistent. Begun by blood. By blood undone. Do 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 do.
You, mate, your father, was your father William Turner? No. Schleppity. I don't understand. What's going on? Who brought this wench to us? She said her name was Turner. Come on. Why isn't it working? Miten tuo yks medalli oikein hyppäs vaan tuolta chestistä tolle boink? Sillä oli oma mieli sillä kolikolla silleen. Ah! Mä haluun pois sieltä! The medallion! After them, you ingrates! No toi nyt on paljon vähemmän kuin mitä sillä oikeesti leffassa. I had to! Jack's no fairy tale pirate. The real ones aren't to be trusted. Cool. Aldemurtama! Yay! Nyt me päästään niinku kirjaimellisesti vähän niinku tutkimaan tätä. Eikä vaan niinku pysähtymään joka sekunti noihin. Alright! Wait! Hei! Will! Mä sanoin, että mä haluan mennä tutkimaan sitä Isla de Muerta. Mä sanoin, että mä haluan pitää lähteä vittu seilailemaan. Saperi, Will! Ei kuuntele mua ollenkaan. Sä luulet, että mä oon pikku ipana. Mä en oo. Mä olen iso, itsenäinen mies. Joka ei tarvitse no man or woman. Okei, se vetää ihan vaan siksi, että nyt meillä oli suhteellisen vähän pitkä aika tossa viime välissä. Ja nyt sitten, kai meidän pitää vaan puhua Willille. Will, talk to me. Läppäppäpp, siitä. We better get back to Port Royal, we should be safe there. Really? Mä halusin kyllä... Mennään sitten. Ei se kyllä tälleen mennyt tää tarina, hei, Will. Ah! Come on, ah! No, fuck. Hyvä. Shit. Come on, come on. Nyt en jaksa enää leikkiä. Come on. Nyt, Aku, tehdään se loppuisku. Yeah! Näillä löytää paljon myös HP:takin näillä piraateilla. Lopeta Hessu sen iskeminen, koska sen pitää tulla tänne niinku varjoon. Come on, Hess! Kiitos! Bush! Bush! Mä voisin käyttää ihan huviksen. Ai niin, ei mulla kun mulla käytin MP tohon limiittiin. Pam, pam, ram, pam, pam, palam. Ettekö jo kyllästynyt tohon biisiin? Mä en ainakaan. Kyllä mä vielä tässä kerkeen. You gave Barbossa my name instead of yours. Why choose my name? I don't know. Elizabeth, where did you get that? It's yours. From that day we found you. Drifting at sea. After all this time, I thought I lost it. It was a gift from my father. He sent it to me. I'm sorry. Why did you take it? Because I was afraid that you were a pirate. That would have been awful. Of course. Don't you see? It wasn't your blood they needed. It was my father's blood. My blood. The blood of a pirate. Oh no! Oh no! Sun isä oli pirate! Oh, se oli merirosvo! Ei se tarkoita sitä, että niinku Willin pitäisi olla fit ja merirosvo. Nope. How the blazes did you get off that island, Jack? When you sailed away in my ship and marooned me on that godforsaken spit of land with not but a pistol and a single shot, you forgot one very important thing, mate. I'm Captain Jack Sparrow. I won't be making that mistake again. Then what say you to putting the past behind us, untying these ropes, and letting me negotiate the return of your medallion, eh? What say you to that? Seeing as how the Black Pearl's mine now, Jack, letting you go doesn't seem to fall within my interest. Odd. I'm not actually concerned with your interest.
give me back the pearl. Lock him in the brig. We're coming up on the interceptor. What do we do, Captain? What do you think, you idiot? Oh no. Oh no. They're coming right for us. Niinku mä ymmärrän, miten tämmöset niinku on vielä niinku jäänyt tähän peliin, tommoset niinku mustat pitkät ajan ruudut. Kun se niinku NS on lataus kyllä valmis, mut se niinku vielä tekee silleen, että se niinku lataa. Will, look. It's weird. Not now. I wonder what Jack would do. I'm not sure. I suppose he'd run for it. Sounds good to me. Hey, but Will. Will. Will also, whoop. Everyone hit the deck. We're just gonna have to fight. Paitsi mä aina epäilen tota Black Pearlin niinku tapaa pystyä tota niinku ajelehtimaan tai niinku käyttämään tulta hyödyksi, koska sen kaikki nuo Samperin niinku purjeet on aivan rikkonaisia. Se tuli menis läpi niistä. Se on niinku vähän tuo semmonen niinku, no, leffalogiikka. Hello! Nähret! Oh, back shuffle. Back. Yeah, high counter. Oh shit, oh god! Oh god, oh god! Okei, tää pitää tulla tänne esiin. Okei, mitä? Bom! Mitä? What the fuck? I don't know. I don't even know. Mitä mun pitäis tulla tehdä? Hei! Dude! Se on mun medali jonkin! Come on! Jesus! Tekee mun olla rauhassa! Noni, come on! Come on! Jesus Christ! Oh, shaggly. Mitä? Anna olla! Oh shit. No, fuck! Mä en tiedä mitään hyötyä tosta, se on niinku, että mä ammun noita. Oh, se kuoli. Hyvä. Nice. Okei, tulkaa tänne. Hyvä, tulee tänne. Hop! Bonk! Hey, shit! No! Come on! Ow! Jesus Christ, dude! Tää on muuten tää omia tyyppejä. Siis niinku säälittävä ikinä. Come on! Okei. Ammutaan, bonk! Okei. Come on, hyvä! Te heilatte toisianne, nice! Shit! Oh, come on! Anna mun tää! Kure! No, nice! Dude! Let me go! Jesus! Oh god! Miten mä haluan sen vitsi, sen väistön jo! Tule tänne, Sagli! Hyvä, kiitos! Hyvä, mä isken sut poispäin tossa Sagli vitsi paikasta. Jesus! Anna mulle, mennä johonkin! Monta teitä Sagli jätkiä on, Jesus! What the fuck? Dude, miten se otti sen tosta niinku ilmasta? Toi on bullshittia. No, fuck you! Jesus. Monta niitä on vielä jäljellä, vai paljon teitä edes tulee? Sä oot viimeinen nähtävästi. Oh shit, eikä ollut viimeinen. Jesus Christ. Miten paljon näitä tyyppejä on täällä? Okei, ammu cannon! Cannon bomb! No, fuck you! Fuck you! No pois! Get away from me! Hyvä! Jätkä loikkas! Katso ku apina loikkaa. Tulehan tänne! Tulehan tänne! Hyvä! Seuraa minua! Hyvä! Hyvä pikku piraatti! Come on! Buja! Eriä Spiro, mä en vieläkään saanut sitä väistöä, come on! Ainoa asia, minkä mä haluan tässä päivässä on väistö. Come on!
We beat the pirates! Well, did you know, Jack! Now then, I'll be having back that medallion. Unless it's more important than their lives. Barbossa! She goes free. Go ahead, boy, shoot. We can't die. You can't. But I can. My name is Will Turner. My father was Bootstrap Bill Turner. His blood runs in my veins. Aye? On my word, do as I say, or I'll pull this trigger and be lost to Davy Jones' locker. Name your terms, Mr. Turner. Release Elizabeth, and Sora, and Donald, and Goofy too. Anything else? Leave, now! Agreed. Leave we shall. But the Heartless stay. Aha, moro, sekin ilmestyi tänne. Kattokaa tää kontrasti ton Willin ja ton... Tää oli iso kontrasti noitten niinku arssyleen kanssa. Okei, okay, let's go. Let's do it. Jälleen kerran tää musta ruutu on aivan ihana. En mä muista niinku ensimmäisessä Kingdom Hearts olisi ollut tollasia. Niinku siinä Remasterissa. Good work, Barbossa. Who knew it'd be this easy? Barbossa, you coward. That's the last time I trust a pirate. The powder kegs are already, Captain. Then I bid you farewell. We're gonna go boom. What are we gonna do? We'll be blown to smithereens. Why struggle, mate? A pirate knows when to surrender. Are you serious, Jack? You are a pirate, anyway. First, we've gotta see to the gunpowder. I'm not about to lose this ship. I still don't plan to trust the pirates again. Wise policy, lad. Eläkin semmosen niinku tota... joo, otetaan pientä aku, koska siellä on se komeet kuitenkin. Okei, katsotaan se uusi ability, mikä ei respawn. Close in on the fire targets in mid-air and less spinning attacks. Nääh. Okei, akulle tuli draw. Draws in and up the nearby orbs. Toi on hyvä, että se niinku pysyy paljon paremmin hengissä sitten. Goofille ei ole mitään uutta, nope. Okei, okay, let's go. Din, din, rimpamputatin. Noniin. Mä jälleen kerran save, koska tuossa oli suhteellisen pitkä niinku kutskene ja systeemi. Ja mä mieluummin seivaan sen nytten. Kun, jos kuolen, niin tekin se uudestaan. Nope, no sir. Alright, minne me mennään siis? Tänne? Ja sitten me mennään sitä alas siitä ihmeen luukusta. Ko. Okei. Okay. Ne oli täällä päällä. Got it. Okei, okay, push. Bonk. Wii! Bonk. Ja. Bonk. Se on hyvä, että se tietenkseni tarvii stopeilla. Help! Bonk. Okei. Okay. Okei. Okay. Hey dude. Dude. Anna olla. Thank you. Ja. Bonk. Niin. Noin vaan kuolleena. Ei kun ennen kuollut. Mä vaan luulen, niinku, ne ois vaan kuollut räjähtänyt, kun ne on silleen, ei, mä en tyrnyt ainoa asia, mikä piti meidät elossa. That's the second time I've had to watch that man sail away with my ship. But I'll be having her back soon enough. Sä et vaan kuulosta, mitkä Johnny Deppil pahoittelut sulle, joka ääni näyttänyt tuota, mut sä et vaan kuulosta sille. Mä tiedän, että se yrittää parhaansa, mutta se ei vaan kuulosta sille. Noni, back here again. Mä olin koko ajan sitä mieltä, että me ei ikinä tarvi lähteä täältä. Mutta, hei, kuka mä oon päättämään? You stay with the ship, lass. I'll do no such thing. Will could die in here. Dear William is fine, trust me. I am not a fool, Jack. Then trust me instead. Sora, Donald, Goofy, bring Will back safely. Joo, meidän kontolaiset totta kai kaatu. Shit. Alright. No, en jaksa ruveta seivaamaan. Mikä sä oot? Mikä tää on? En muista tällaisia ollenkaan. What?
Onks tää joku arenatappelu? Kysymysmerkki match! What? No tätä ei ainakaan ollut alkuperässä niinku Blackberry 2 Kingdom Heartsissa. En ainakaan minä muista tämmöstä tehtyä Port Royalissa. Okei, no me tehdään nyt tää! Ei oo vähän bonusjuttuja teille. Alright, here we go. Here we go. Okei. Mä en ehkä ollut kovin valmis tohon. Continue. Onks mä continuelta siitä niinku, että mä en oo mennyt tonne juttuun? Koska te tappo mut kahdella iskulla. Kahdella. Mä en ehkä ole leveleissä valmis tappelemaan. Okei, okay, no lähtipä sekin, että nope. Älä saa jatkaa mut suoraan tästä tappelusta. Oh, hyvä, kiitos, okei. Okay. Nyt pysytään kaukana tuosta. Se ei todellakaan juttu, minkä mä en halua käydä kahtoa pitkän aikaan. Mä veikkaan, että se olisi kyllä totta kai, se olisi mahdollista varmaan niinku tehdä toi, niinku voittaa toi, mutta kun come on, no, fuck you. Niin varmasti jos chance voittaa toi, mutta sitten taas samalla on silleen, että miten, au, tulee saakeli tänne valoon, kiitos. Boosh! Niin mä uskon, että chance olisi voittaa toi jollain tasolla, mutta niinkun, ei vitje mulla niinku, en mä nyt rupee tollas tekemään. Toi nähtävästi on vaan niinku semmonen bonusjuttu. Josta todennäköisesti saisi hyvin XP:tä. Ja saisi varmasti kehitytty varmaan pari kymmentä leveliä, joo, mutta ei oo ehkä minun ensimmäinen niinku pääpointti tässä tällä hetkellä, että mä saisin levotettua yli mun hahmot. Tää tekee, se olisi kivaa, se tekisi niinku pelaamista helpompaa, mutta sitten se taas tekisi samalla pelaamista tylsempää. Ja miksi se tekisi siitä tylsempää, on just sen takia, että se niinku, jos se niinku tappelut olisi liian helppoja, niin sit se niinku on vaan silleen, no joo, lol, toi on niinku helppo tappelu. Come on, se ei niin pienestä, fuck you. Niin se niinku, se olisi liian helppo ja sit se vähän niinku tylsä silleen, no joo, se voittaa kuitenkin. Wavy boost! I like it! I'll take it! Ja mä annan se, oh, mulla on kaks. Mä annan itelleni nyt yhden ainakin ja sitten annan. Okei, annetaan se goofille. Parannetaan se goofia. Boom! Ei mitään. Good. Mä ois halunnutkaan siellä olla mitään. Boom! Brie! Toi ääni on ihan paras. Brie! Au! Come on. Hyvä, kun ne räjähtää vaan vittu palaa siksi. Vähän brutaalia. Taas AP boosti. Jesus Christ. Tässä on paljon vittu noita AP boosteja. Ihme kyllä sanotaan, ei muista, vaan oliko se näin paljon niinku tässä annettiin. Musta tuntuu, että on lisännyt jotenkin noitte AP boostien määrää. Tää edelleenkin voi muistaa väärin. Älä on. Se miksi mä just en tykkää tästä, tää on kiva sinällään gimmikki, niinku, että tottakai niinku tarinallisestikin fiksu niinku tämmönen juttu, että se niinku sun pitää nää niinku kuun valossa nää, että sä voit tehdä damagea, mut se pidentää näitä tappeluita ihan turhaan, koska sä joudut niinku välillä niinku just, come on! Oh, fuck. Niin se joudut ihan turhaan näitä niinku tyyppejä niinku jahtaamaan jonnekin saakeli silleen, että hei, tuutkos tänne valoon tai mitään. On se sentään niinku on tehnyt AI sille, että ne enemmänkin seuraa sua, kun ne tekee silleen, ne ne seuraa sua, että enemmänkin niinku noi ampujatkin ei vaan jää johonkin tonne varjoon vaan ampumaan. Mutta toi kyllä niinku jää nyt, mutta se niinku kumminkin rupee seuraavaksi niinku jo seuraamaan sua. Ne, on ne ajatellut kyllä tän niinku loppuun asti periaatteessa, mutta samalla taas silleen, että en oikein oo fani tälle niinku jutulle. Ja onneksi ne niinku tosi niinku yksin oikeudella seuraa mua. Et se on niinku kas kiva. Okei. Pom pom pom. Ihan vaan siksi hiilat et voijan. Yeah! Okei, mitä sit emme täältä saa? Mytrisaldri. Minä saa pöö. Toi on jatkosumä. Mä puhun tolleen.
Tein joka video jatkossa tolleen. Mä oon silleen. Mikä se muuten oli, minkä me saatiin? Se nyt tietenkin Oulle. Ei se tuo ollu. Tää. A genuine with contentment. A rare... toi item syntetisetti. Sure. Et hie päin. Mä toivon, että mä saatan tää hoittaa tässä jaksossa. Let's be joined us again. The last of the Aztec treasure has been returned. And now, the blood will be repaid to free us from this curse forever. This time for sure. Ahoy! Treasure, mateys! Not possible. Well, probably. We were young and were pirates. Really, Captain Jack Sparrow. Sora. Captain Jack. Goofy, too! So you wanna play pirate? Best save the play acting for the nursery. After them! Joo, sitä vähän minäkin jakoin, että me ei olla kyllä mitään mikään verirasvoja. Ei, ei, me ollaan kaukana siitä. Häpink! No more play acting now. Thank you, Sora. Oh, where's Jack? Tää on vähemmän eeppisempää kuin ei mitään taustamusiikkia. Kuuluu vaan klink klank klikete klink klukete klikete klukete klunk. Jack! You're a fool, Jack Sparrow. Ta-ta-ta-ta. Jack. Show yourself, Pete. The tide has changed. Mä sitä olisi pitänyt sanoa tossa jotain. See? I told you you'd be needing old Pete. Kuka ei tarvii sua? Se ei tarvii sua, Pete. Se tarvii vaan Heartlessit. Uusia Heartlessia. Eww, toi kieli, eww. Kunnon. Okei, mikähän noitten gimmikki on noitten vihollisia? Mä en muista ollenkaan. Onks ne sinne menee näkymättömäksi? Defeat Pop Osa. Jep. Okei, täällä on pimeetä. Great. That's good. Siellä. Noissa. What the fuck? Noissa ei kyllä paljon tota niinku HP:tä noille. Noni. Noni, ei vitsi, tulepä tää. On vitsi, jätkähän tekee kunnon lungen. Boo! Brr! Kattokaa mikä... Jesus! Jesus! Dude! Dude! Jep, nyt menti. Boom, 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 boom. Noni. Ja bam, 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 bam. Boosh! Yeah! What the fuck? Okay, Jesus! Mä unohdin koko ajan painaa tuossa tota... kolmiota. Oh, clean cutter. Yeah! Let's go! Bam! Tossa ois voinut painaa vielä lisää jotain, mutta... unohin! Oops. Come on! Yeah! Nyt mä saisin. Come on, Jack! Do it! Boo! Se hoitu sillä! Nice! Yeah! Toi oli aika hyvä lopetus. Nice! En mä sitä tuntut, että siellä niin vähän HP:tä oli, mutta sekä sillä oli. Tyt. Bye! This ain't over! Right. Care to surrender, Barbossa? Well, enough of this then. What say you we call it a draw? Jack, how many times do I have to tell you?
Laugh while you can, Barbossa. I feel cold. Tää. Ei voinut näyttää verta. Kun se oli paljon siisti, kun se niinku avasi sen takkiin, siellä varpais vuotava verta. Se oli niinku siisti. Siisti kohtaus, mutta jälleen kerran Disney-peli. Tai Square Enix-peli, mutta Disney, you know. Keltä ymmärrät? What now, Jack? Whatever I want, now that the power is mine again. That she is. Ruma Pearl! Jack. I didn't want you hitting me again, mate. Hey, Jack. Good luck. I remember to be good! I'm off. Good for them. Uh-huh. Hey, Sora, how come your face is all red? What? It is not red. I know who you're thinking about. Yeah. Yeah, me saatiin tää portraili hoidettu. Mä muistin taas jälleen kerran väärin. Muistin, että tässä olisi ollut yksi osio vielä lisää tätä aluetta. Tätä alue ei ollut näin suoraviivainen. Mä muistan semmonen niin kuin kaatunut laiva, tai niin kuin semmonen haaksirikkoittunut laiva. Sinne mentiin sisälle, siellä tapeltiin, sit siellä oli joku chesti ja... Mä en tiedä, mitä mä oikeesti muistan. Mä muistan tosi paljon väärin. Mä sekoitan teitä kaikkea, kun mä vaan muistan väärin. Pahoittelut siitä. Yeah! You know, for a minute there, I was afraid we were gonna lose Donald to the curse of the treasure. Yup, me too! What? Nää. Aku on ahne. Yeah, me saatiin draws in nearby orbs, follow the wind. Keyblade. Nice. Katsotaanpa sitten, että onko se yhtään parempi kuin meidän nykyinen. Aina hauska, että joskus tulee just ne keyblade, mikä ei ollenkaan niin kuin ei ole parempi kuin se toinen. Joka on silleen, että... Leblonk! Jep, seuraavat. Siellä on Aladdin ja... Mikä se toinen oli? What is the other? Ah, totta kai! Nightmare Before Christmas, okei. Katsotaanpas... Niin mä vieläkään pystyn menemään tuonne Atlantikseen takaisin, koska mulla ei edelleenkään ole sitä, mikä sen oliko se vaati sen. Mikä vaati sen, tota sen. Sen. Sanoke nyt. Vaati sen niinku systeemi, että mä sain niinku päästä eteenpäin sen joku kyvyn. Okei, ensinnäkin, mitä mä teen, mä voisin seivata, koska why not? Bonk. Ja sit me mennään hoitamaan ainakin noi ehkä parit noista. Ehkä noista gumisip-osioista. Koska... Mä en nyt ole varma, että kumpi näistä nyt oli se NS oikee. Niinku oikee seuraava niinku looginen vaihtoehto. Että kummassa oli se NS taistelun leveli oli semmonen hyvän kokoinen. Mutta näette päälle lisää gumisippejä. Tai gumisip-osioita oikeestaan. Mä veikkaan, että mulla ei ole vielä uutta gumisippiä tullut kuitenkaan. Sitä niinku perus... Perus gumisipistä. Ah, on vai? Häivin level 5. Nice! Okei, okay, mennään sit sillä. Start, let's go. Ei mitään kuskeneja, vaan nopeasti eteenpäin, let's go. Ja voi mun pöykällä parkaa, kun mun pitää niinku räpyttää sitä. Rämpyttää näitä nappeja. Pray for me. Noniin. Let's go. Joo joo, special orb, bla bla bla. Mä tiiän jo. Bring it on. Brrrr. Ai niin, tää on tää kohta.
Tässä on hyvä musiikki. Tosi kiva musiikki. I like it. Move! Come on! Sä et tuu lähelle! Mikäli emme pyörä ootko. Come on! Mä näin pitää kunnolla tätä, fuck you! Come on! Move! Brr! Come on, räjähjä! Come on, explode! Come on, explode! Ah! Come on, fuck you! Oh, come on! Eikö mä saanut hoijeltua sitä? Fuck! Oh. Mä olisin saanut siitä varmaan jotain kivaa, jota mä en edes tehnyt yhtään mitään. Ehkä. Come on, sagli, mikä... Runnaajat siellä mitkä ime highwaylla. Kunnon pitää kitarariffi kyllä menossa. Huhu. Osu teidän pikkusen. Nois. Wow! Mä en oo kyllä hirveesti ottanut damagea, joka on niinku sinällään ihmeellistä. Että en oo hirveesti damagea siitä isosta pyörästä, mikä niinku hakkas meitä. Mä kans luullut, että se niinku olisi ottanut isompaakin damagea siitä. Mä käyn en. Material, yeah. Ah. What the fuck? Ah. Hello. Boop. Ah. Come on. Oh shit. Mitä vittu mä en näe itteni ollenkaan. Herran jestas. Ah. Mitä? Ah. Dude. What the fuck is happening? Mitä vittu tuo oli? Tää oli big pile of bullshit! Noo, oh, saakli ihan osas. Oh, jeesus, mikä vittu ihme toi isko? Se niinku... melkein kerralla vittu tappo muut. Herra jumala. Se vaan röypetteli minua kuin vanha rättiä. Jee! Yeah! Route open. Good going, Sora! Jee! Yeah. Mission levels, whatever. Jee, yeah, level 6! Mä saan kokea uusia Highwindeja. Medal level 10 New record! Jei! Ehkä mä oisin tekemässä tota uudestaankin joskus. Nope. Doo-doo. Tai sitten se, niinku mitä mä nyt muistelen sieltä Port Royalista, että siinä on se eri aluekin vielä. Saattaa niin mä tulla ehkä siihen takaisin joskus. Saattaa olla. Että ei ole vaan kertakäynti. Noniin, katsotaan sitä battle-leveli. Level 22, sitä ajatellaan aika oikein. Joten mennään suoraan sinne. En jaksais mennä kahtoon, mitä tuon Nightmare Before Christmas on. Mennään suoraan tänne, ja sit me ollaan tyytyväisiä. Päästään seuraavaan alueeseen, että niin kuin ennen kuin lopetetaan tämä jakso. Näyttäpä enemmänkin vaan kuin pelkkää Port Royalia. Että noin suurin piirtein jotain puoli tuntia siellä se nämä maailmat. Riippaa totta kai, miten nopeissa päästä etenemään. Ja kauheita aina, kun tulee just Aladdin tämmönen niin kuin joku systeemi jossain, niin sit on vaan silleen, että oo, Robin Williams. Ja rest in peace. Tosi hyvä näyttelijä. Ja koomikko. Ja näytteli englanniksi siis totta kai ottaa henkeä, jotka ei tienny. Gorsh, I wonder how Aladdin and Jasmine are doing. Hey, maybe Riku's with them. Yeah, I am the king. Joo, varmasti on niitten kanssa, joo. Come on, Donald, you were thinking the same thing. No, I wasn't. Aku on se, että niinku pessimisti. Et se niinku, että ei se todellakaan, miksi se Aladdin ja Jasminin kanssa ois. Uh-oh, it's Iago! Mä en ollut, että Iago kirjoitetaan J-llä, mut se onkin I-llä. Iago. That's your new scam. You gotta believe me! Slower, let's go! I was stuck inside that lamp with Jafar, remember? But I finally escaped! Then some things happened. So, free as a bird, huh? Have fun! Gorsh fillers, he looks pretty sad. I wanna apologize!
guys to Aladdin and Jasmine. Could you guys maybe put in a good word for me? Sure. We can do that, can't we? Hei, se sot idiot. Watch out! Okei, jälleen kerran uusia Heartlesseja. Niillä on kahdet miekat jopa, ne on niinku edistyneet. Näillä siis, ei oo kyllä näköjään paljon edes niinku HP:tä. Näillä on paljon vähemmän HP:tä kuin niitä noilla Port Royalin niillä pirateilla. What the fuck? Niillä ei voi olla mukaan niinku vähemmän. Tai niinku, en mä tiedä, tai siis nää on varmaan niitä ihan perus Heartlesseja. Tai sit mä oon vaan liian hyvä. Oho! Ehkä. Ah, Hessu sai tota level upin. Nice. Bonk! Noniin, kama. Sä yksi siellä. Sinä siinä. Ketteitä ja pikkusijoituksia paljon. No! Go away! Go away, smelly! Go away, smelly! Mä en nyt halua teitä tänne. Mä ootan teitä tulee! Säkli, anna olla jo! Anna olla! Anna olla! Anna olla! Oh, jeez. Ah, come on. Jesus. Miks tää nyt ei tee sitä? Fuck! No nyt se teki se. Herran jumala, se ei tehnyt tota just tuota. Koska sillä saa hyvin distance hoidettua. No Sabrevit ja nyt se ei sitä halunnut tehdä se, kun joskus sen asian, minkä mä halusin tehdä, niin se ei, niinku, sen takia ei tehnyt sitä sitten. Kiva. Great. I can do this all day. Where are they all coming from? This way. Ja toi Jaakon niinku vittu toi englanninkielinen ääni on niinku ihan kauhea. Ja hirveä. Hei mä Jaako! Hui, come on. Oh, we'd be gunners if Iago hadn't helped us. Ain't that right, fellas? I guess we owe you one. Perfect! But you'll have to win over Aladdin and Jasmine yourself. Be on your best behavior, got it? Yeah, I got it. Where is Aladdin anyway? I bet you he's at the palace. Then let's go! Yeah! Noni, nyt mä lähden kerran Agrabassa. Great! Good! Joten me on valitettavasti, että tämän yksi tämän mun pitää tota joutaa ja me ollaan just sopivasti niin kuin melkein siinä tunnissa. Tämä nyt jäi vähän alle, mutta ei kai se mitään haittaa, mutta anyway, kiitoksia kerran, kun olette mukana. Toivottavasti tykkäsitte, jos tykkäsitte, painat tykkää tuolta alapuolelta, arvostaa todella sen teette. Musiikkaverit on kaverit tuttu, kelle vaan, musiikkaverit on oikein kaunin ja nähdään taas ensi kerran ja se on moi moi!